Nyt on perjantai-ilta 20:09 illalla. Ja jotenkin kun istuu tässä ikkunan edessä ja katsoo tonne ulos, näkee kuinka Linnanmäellä ihmiset ilakoi siellä. Raketti nousee korkeuksiin ja kesäilta jengi lähtee lenkille tuossa pihalla. Ja jotenkin täällä ikkunan toisella puolella elämä on pysähtynyt ihan totaalisesti. Me täällä syödään ja nukutaan. Ja nyt tietysti myös jo kakataan. Se on hieno edistys. Se on ihan legendaarista se kakka, mitä tulee. Ne on sellaista täysin mustaa. Semmoista niin kuin sakeata lakritsikastiketta. Tiedän sen siis siitä, että olin vaihtamassa ekaa vaippaa, kun ekat kakat tuli. Ja sitten toinen satsi tuli suoraan mun kämmenelle, ja sitä oli semmoinen kämmenellinen täynnä. Tästä hyvin tahmeata kamaa. Ja jotenkin siistiä tässä kaikessa on tietysti se, että kaikki toi, mitä tapahtuu tuolla ulkopuolella, niin just nyt sille ei ole mitään väliä. Vaikka ei täällä nyt hirveästi tapahdu. Tätä tää on. Tuijotellaan toisiamme silmiin tuon uuden tulokkaan kanssa. Ja muuten ihan törkeän pitkät kynnet, mutta niitä ei saa vaan leikata vielä. Mutta kun se nappaa kiinni tuosta ihosta, myös raapii itseään ihan hirveästi ja se on sen jälki ja naama täynnä. Mutta kyllä se sattuu. Ja se, mikä mua tietysti sillä henkilökohtaisesti vähän harmittaa, on se, että sillä on enemmän tukkaa joku mulla. Et se kamppailu on jo tässä vaiheessa luovutettava. Mutta nyt me syödään, tai pitäisi syödä 3 tunnin välein. Eli nyt kun just tällä hetkellä tuossa on ruokailu menossa, niin seuraavan kerran sitten syödään varmaan 12 yöllä. Ja me otetaan myös tommosia kuin sokeriarvotestejä. Ja jos ne näyttää hyvältä, niin me päästään huomenna jo kotiin. Eli voi olla, että seuraavan kerran ollaankin jo kolmistaan kotona. Mutta nyt me mennään nukkumaan. Viettäkää te railakasta kesäiltaa. Ei näitä hirveän montaa vielä ollut, joten mä luulen, että tuo kaupunki on aika lailla täynnä ihmisiä nauttimassa siitä jostain elämästä, joka ei kuulu nyt tällä hetkellä tänne ikkunan toiselle puolelle.